Hei, mun nimi on Saara Salo. Mä olen psykologi ja psykoterapeutti. Ja mä esittelen tänään tunnekeskeisen vanhemmuusluentosarjan ja pidän sen ensimmäisen luennon. Tämä on luentosarja, jossa me käydään läpi eri asiantuntijoiden kanssa sitä kysymystä, minkä takia tunteet on kaikista tärkeimpiä asioita, kun puhutaan vanhemmuudesta ja yritetään ymmärtää lapsen kasvattamista ja lapsen tervettä kehitystä. Tunteiden ensisijaisuus vanhemmuudessa on toisaalta ehkä sellainen itsestäänselvyys. Me ollaan ihmissuhteissa tunteiden kautta. Me kiinnytään, rakastetaan, hoivataan lapsiamme tunteiden kautta. Ja tunteiden merkitys lapsen omassa kehityksessä on myös äärimmäisen tärkeä. Millaisia tunteita lapsi kohtaa, mitä hän saa osakseen vanhemmiltaan ensimmäisten ikävuosien aikana, vaikuttaa ihan ratkaisevasti siihen, miten lapsi oppii itse ymmärtämään itseään, omia kokemuksiaan ja tunteitaan, miten lapsi oppii säätelemään itseään sosiaalisissa vuorovaikutussuhteissa. Vanhemmuus syntyy vaiheittain ja se rakentuu erityisesti sellaisille tunteille, joita me kutsutaan kiintymystunteiksi. Tässä luentosarjassa tulee olemaan ihan erillinen luento, jossa puhutaan raskauden ajasta ja vanhemmuuden syntymisestä ja siinä käsitellään vielä tarkemmin näitä kiintymystunteiden syntyjuuria. Vanhemman ja lapsen suhde on yksi elämän tärkeimmistä vuorovaikutussuhteista. Toisaalta tietenkin lapsen näkökulmasta. Lapsi syntyy maailmaan aivot suhteellisen kehittymättöminä. Ja lapsi tarvitsee valtavan paljon aivan tietyn tyyppisiä kokemuksia nimenomaan ensimmäisten elinvuosien aikana, jotta hän pääsee kehittymään terveellä tavalla. Vuorovaikutuskokemukset, ne päivittäiset kohtaamiset, joita lapsi saa vanhemmiltaan, rakentavat lapsen persoonaa, rakentavat aivoihin merkityksellisiä yhteyksiä, joiden avulla lapsi pääsee kehittymään. Mutta on tärkeää sanoa myöskin, että suhde omaan lapseen on myös vanhemmille ihan kiistatta elämän tärkeimpiä vuorovaikutussuhteita. Se, että saa rakastaa ja hoivata omaa lastaan ja saa lapseltaan kiintymystunteita osakseen, on myös meidän vanhempien mielenterveyden tärkeä pohja. Se tuo nautintoa elämään, se tekee elämästä merkityksellistä ja me voidaan hyvin silloin, kun meidän suhde omaan lapseen toimii hyvin. Kiintymisen tunteet on ehkä sitä vanhemmuuden ydintä, tunnekeskeisen vanhemmuuden ydintä ainakin. Kiintymisen tunteisiin kuuluu rakkauden tunne omaa lasta kohtaan, mutta siihen kuuluu muutakin. Siihen kuuluu hyvin keskeisesti hoivan, suojelun halun ja huolenpidon kokemuksia ja tunteita. Ja nämä on hyvin erityisiä kokemuksia, joita ei ole kaikissa ihmissuhteissa. Halu hoivata omaa lasta alkaa rakentua jo raskausvaiheelta. Se sivuuttaa osittain myös omia tarpeita. Vanhemmat heräävät keskellä yötä omasta väsymyksestä huolimatta ja nousevat rauhoittamaan pienen vauvansa, koska he eivät voi muuta. Se tunne, joka ohjaa heitä auttamaan pientä hädässä olevaa vauvaa, on ylivoimainen. Ja sitä tarkoitetaan vanhemmuuteen kehittyvillä hoivan tunteilla. Toki vanhemmuuteen kuuluu ja kuuluvat kaikki muutkin inhimilliset tunteet. Suru, ilo, ilman muuta kiukku. Siihen kuuluu pelkoa. Siihen voi kuulua inhoa.
Ja kaikkia näitä tunteita tunnekeskeisessä vanhemmuudessa on tärkeää kuunnella, mitä ne kertovat meille, miten ne auttavat meitä ymmärtämään, mistä on kysymys, kun kasvatamme ja hoidamme omaa lastamme. Myös sosiaaliset tunteet kuuluvat tunnekeskeisen vanhemmuuden tunteiden kirjoon. Häpeä. Olenko mä arvokas vanhempana? Olenko mä riittävä mun lapselleni? Syyllisyys. Toiminko oikein? Osaanko mä auttaa mun lastani kehittymään ja kasvamaan? Sosiaaliset vanhemmuuden tunteet ohjaavat meitä valtavan paljon arjessamme. Nyt mä puhun hetken siitä, mitä tunteet ovat ja mikä on niiden merkitys meidän käyttäytymisen säätelyssä ylipäätään. Miksi ne on niin tärkeitä ja miten tietenkin ne kulkevat koko ajan käsi kädessä meidän tietoisemman ajattelevan mielemme kanssa. Tunteet ja niiden prosessoituminen meidän mielessä on tietojen käsittelyä. Se on nopea tiedon käsittelyä. Ja siihen kuuluu hyvin oleellisesti meidän kehollinen reagointimme tilanteisiin. Pohtivampi, ajattelevampi, tulkitsevampi, syy-seuraussuhteita rakentava mieli tulee vasta hieman myöhemmin mukaan ymmärtämään näitä nopeasti viriäviä kehollisia reaktioita, jotka muodostaa nimenomaan tunteiden kokemuksen ydinosan. Tunteiden tehtävä on ollut tarjota meille hyvin nopeaa tietoa ympäristöstä, erilaisista tilanteista, toki myös meistä itsestämme. Onko tilanne uhkaava? Onko se lähestyttävä? Onko toinen ihminen kiinnostava? Lähestynkö suojaavalla tavalla häntä vai pakenenko tästä tilanteesta? Tunteet auttavat meitä liittymään toisiin ihmisiin. Tunteet siirtyvät voimakkaasti sosiaalisessa laumassa eteenpäin, eli puhutaan tunteiden tarttumisesta, joka on usein hyvin nopeaa ja vailla tietoista pohdintaa. Tunteiden tehtävä on ollut aikojen alusta saakka auttaa meitä kiintymään, muodostamaan parisuhteita ja auttamaan meitä hoivaamaan meidän jälkeläisiä, kiintymään omiin jälkeläisiimme. Kaikki aistimukset, havainnot välittyvät tunneprosessointijärjestelmän kautta. Mitä haistan, mitä näen, mitä kuulen, mitä mä aistin mun kehossa liikkeistä, tulee ensimmäiseksi meidän aivoissamme tulkituksi nopean kategorisointiluokittelun kautta. Eli meidän aivojen vanhimmat osat, aivorungon tason osat tekevät nopeita tulkintoja sisään tulevasta informaatiosta. Onko tämä tilanne vaarallinen vai voiko tässä pysyä? Pitääkö lähteä karkuun? Ja toki tällaisten nopeiden tilannetulkintojen tehtävä on ollut säilyttää ihmisiä elossa ja turvassa. No hyvin nopeasti tieto kulkee syvemmälle ja leviää hermoverkoissa väliaivoihin ja erityisesti niin sanottuun limbiseen järjestelmään, joka jo tarkemmin erittelee havaintojamme ympäristöstä. Minkä tyyppisiä tunteita limbisessä järjestelmässä alkaa sitten syntyä? No siellä sitten koetaan ilo, suru, häpeä, suuttumus ja tämä kohta auttaa meitä jo tekemään tarkempia pohdintoja siitä, miten me tullaan reagoimaan. Mutta oikeastaan koko meidän hermosto osallistuu tunteiden kokemiseen, koska koko tämä matka kulkeutuu myös meidän aivojen niihin osiin, jotka tekevät tietoista pohdintaa, auttavat meitä luokittelemaan, nimeämään omia tunnekokemuksiamme. Mistä mä tiedän, että mä koen iloa? Mä olen oppinut antamaan sille nimen, tämmöisille tietyille kehollisille kokemuksille sellaisen nimen kuin ilo tai suru tai häpeä ja syyllisyys. Kieli auttaa meitä hahmottamaan meidän sisäisiä kehollisia, näitä nopeasti viriäviä tunteiden fysiologisia osia.
Ja kun tätä ehkä kuuntelee, niin voi arvata, että tapahtuu tämmöinen tunteiden prosessoinnin oppiminen. Sehän tapahtuu kokemusten kautta vain sillä, että vanhemmat on mulle nimenneet mun kasvun vaiheissa tunteita ja kokemuksia, niin sitä kautta mä olen oppinut luokittelemaan omia tunteitani. Mutta tunteisiin kuuluu nimenomaan niitä perusinhimillisiä ulottuvuuksia, joita järki, looginen ajattelu ja tilanteiden syy-seuraussuhteiden tarkastelu ei välttämättä tavoita. Tunteet kourasee, tunteet läikähtää, liikuttaa. Tunteet on niitä kokemustemme muotoja, jotka suuntaavat meitä kohti muita ihmisiä, auttavat meitä liittymään toisiin ihmisiin, puolisoihimme, ystäviimme, lapsiimme tai välttämään näitä tilanteita. Ja me tiedämme, että jos tunteet ja niiden prosessoituminen ja kokeminen jää jollain tavalla puolitiehen, tunteet torjutaan tietoisesta mielestä, ne kyllä herättävät fysiologiset reaktiot, sitä on hankala torjua pois, mutta ne jostain syystä eivät lähde etenemään mielessä pohtivampaan puoleen, eli siihen kysymykseen, että mikä tämä tunne nyt minussa on. Niin tämä tunteiden hahmottumattomaksi ja nimeämättömäksi jääminen väistämättä aiheuttaa ihmiselle pahoinvointia. Eli meidän yksi psyykkisen hyvinvoinnin perusta on kyky aistia ja kokea ja olla yhteydessä meidän ajattelevalla mielellä, meidän kokemiimme, affekteihin, tunteisiin. Keskeinen asia siis tunnekeskeisessä vanhemmuudessa on pyrkiä ymmärtämään erityisesti vanhemmuuteen ja vuorovaikutukseen lapsen kanssa liittyviä tunnekokemuksia, koska ne on ihan erityisiä luonteeltaan ja niiden kehityshistoria on ihan erityinen ja sitä me tullaan tässä luentosarjassa eri tavoin käsittelemään. Se auttaa meitä toimimaan vanhempina paremmin. Ja tunnekeskeisessä vanhemmuudessa tunteiden ymmärtäminen tarkoittaa monia asioita. Se tarkoittaa ennen kaikkea kiintymystunteiden rakentumisen ymmärtämistä, josta puhutaan seuraavissa luennoissa. Se tarkoittaa sosiaalisten tunteiden ymmärtämistä itsessä, mikä minussa herättää syyllisyyttä ja häpeää. Ja nämä sosiaaliset tunteet hyvin usein vanhemmuudessa liittyvät suorituskeskeisyyteen, itselle asetettuihin korkeisiin vaatimuksiin. Ja meillä onkin yksi luento, joka ihan erityisesti kohdistuu tähän asiaan ja koittaa auttaa meitä vanhempia pohtimaan tätä puolta. Meillä on oma historiamme, miksi me ollaan juuri tällaisia vanhempia kuin olemme. Ja sen ymmärtäminen on myös oleellista tunnekeskeisessä vanhemmuudessa. Miten mua on kasvatettu, minkälaisia kiintymystunteita mä olen saanut osakseni tai en ole saanut osakseni. Väistämättä oma kiintymyshistoriamme jollain tavalla vaikuttaa siihen, miten me omat lapset näemme ja miten me pystymme heihin tunteillamme suuntautumaan ja heidän tunteitaan ymmärtämään. Parisuhteella on aivan erityinen merkitys tunnekeskeisessä vanhemmuudessa. Minkälaista tukea saan kumppaniltani ja miten turvalliseksi mä voin itseni kokea mun läheisissä aikuisia suhteissani. Lapsen ominaispiirteet ilman muuta vaikuttavat myös meidän tunteisiimme ja vuorovaikutustapaamme lapsen kanssa aivan varhaisesta saakka. Lapset ovat luonteeltaan erilaisia jo syntyessään. Ja lapsen erityiset tarpeet, erityinen reagointiherkkyys voi vaikuttaa hyvinkin paljon siihen, miten kykenemme lapseen suuntautumaan. Ja eräässä luentosarjamme osassa käsitellään juuri tätä teemaa. Tunteet ja vanhemmuus toteutuvat aina myös makroympäristössä. Tietyssä yhteiskunnassa, tietyssä valtiossa, jossa on tiettyjä lakeja ja säädöksiä, jotka niin kaukaisilta kuin ne tietyllä tavalla voivat tuntua, yllättävän paljon kytkeytyvät erityisesti juuri näihin vanhemmuuden sosiaalisiin tunteisiin. Millaisia normeja vanhemmuudelle tämän päivän Suomessa esimerkiksi asetetaan? Mitä vanhemmilta odotetaan? Jos tähän nyt lyhyesti jotain sanoo, niin paljonhan odotetaan.
Vanhemmat käyvät työssä ja samaan aikaan hoitavat vanhemmuustehtävänsä. Rooliristiriitoja ja paineita voi olla yllättävänkin paljon. Läheinen tukiverkosto eli sosiaalisen tuen merkitys on hyvinkin suuri. Onko vanhemmalla tukea, ystäviä, sukulaisia, harrastuksia, jossa tapaa muita vanhempia, joiden kautta voi saada itselleen ymmärrystä vanhemmuuteensa. Sosiaaliluokka, taloudellinen tilanne, taloudellinen turvattomuus esimerkiksi voi hyvinkin paljon vaikuttaa ja nakertaa pahimmillaan hyvää vanhemmuuskykyä. Yhteiskunta, sen asettamat normit ja odotukset esimerkiksi isien ja äitien rooleille tulevat näkyviin myös tunnekeskeisessä vanhemmuudessa. Ja kaikkien näiden asioiden tietynlainen mielessä pitäminen ja ymmärtäminen, kun pohtii omaa vanhemmuutta, on tärkeää. Tässä luentosarjassa me keskitytään kuitenkin ensisijaisesti ymmärtämään ja puhumaan kiintymystunteista ja niiden ensisijaisuudesta vanhemmuudessa. Ne on niitä tunteita, joita kaikilla vanhemmilla on. Yhteiskunnastakin riippumatta ja taloudellisestakin tilanteesta riippumatta. Ja niihin pystytään vaikuttamaan. Ja nämä suojelun, halun, hoivan, rakkauden tunteet ovat juuri niitä oleellisia asioita myös kehittyvälle lapselle, koska niitä hän kohtaa siinä välittömässä, jokapäiväisessä kasvuympäristössään. Vanhemman kyky sitoutua juuri näillä kiintymystunteillaan omaan lapsensa muodostaakin sen kaikista tärkeimmän pohjan lapsen ja vanhemman kiintymyssuhteelle. Ei unohdeta myöskään näitä sosiaalisia vanhemmuuteen kuuluvia tunteita ja niiden merkitystä lapselle kehittyvälle itsetunnolle ja sosiaalistumistaidoille. Vanhemmuuden keskeinen tehtävä on auttaa lasta myös sosiaalistumaan, toimimaan tässä sosiaalisessa ympäristössä tämän yhteiskunnan normien mukaisesti. Eli yhteenvetona, tunnekeskeisessä vanhemmuudessa tavoite on pyrkiä ymmärtämään ja huomioimaan tunteiden keskeinen merkitys lapsen ja vanhemman välisessä suhteessa. Ymmärtämään ensisijaisesti kiintymystunteiden kehittymistä, niiden näkymistä siinä jokapäiväisessä elämässä, miten niitä voi hoitaa ja huoltaa. Kykyä myös ymmärtää, miten erilaiset sosiaaliset tunteet kytkeytyvät yhteiskuntaan, normeihin, rooleihin ja odotuksiin ja miten ne voivat näkyä suhteessa omaan lapseen. Me käydään läpi tässä luentosarjassa aihepiireittäin näitä kysymyksiä ja me yritämme myös aina tarjota tietynlaisia ajatuksia ja vinkkejä, miten jo tämän luennon kuultuasi voisit pystyä paremmin sanottamaan tai ymmärtämään näitä kokemuksia itsessäsi. Miten voisit jo toimia tunnekeskeisemmin oman lapsesi kanssa. Ja yleisellä tasolla, minkälaisia vinkkejä tunnekeskeisen vanhemmuuden kehittämiseksi voisimme tähän ekan luennon päätteeksi antaa? Voisi olla esimerkiksi tämmöiset seuraavat ajatukset. Ylipäätään kiinnitä huomio tunteisiin, havainnoi niitä itsessä ja lapsessa. Mitä ne on? Mitkä tilanteet tekee juuri sinut hyvin onnelliseksi, tyytyväiseksi, ylpeäksi, kun katsot omaa lastasi? Kerrotko sen lapsellesi? Välitätkö sen eleilläsi ja ilmeilläsi lapsellesi? Entä tiedätkö, mikä tekee juuri sinun lapsesi onnelliseksi ja tyytyväiseksi? Miten sun lapsi sen sinulle näyttää? Jaatteko näitä hyviä hetkiä? Tunnistatko itsessäsi niitä hankalampia tunteita? Yksinäisyyttä, pahaa mieltä, syyllisyyttä, häpeää. Minkälaiset tilanteet lapsesi kanssa saavat sinut kokemaan näin? Mistähän ne mahtavat johtua? Mitenhän nämä tunteet näkyvät lapsellesi? Kuinka pystyt itse niitä säätelemään, jotta ne eivät liikaa valu sinun ja lapsesi väliseen vuorovaikutukseen? Tiedätkö, mikä tekee lapsellesi pahan mielen, surullisen olon, hätääntyneen olon, vihaisen olon? Miten lapsesi näyttää näitä tunteita sinulle? Osaatko ymmärtää niitä? Sanoitatko niitä lapsellesi?
Pystytkö ymmärtämään, miten lapsesi tunteet vaikuttavat sinuun? Ja pystytkö säätelemään omia tunteitasi ennen kuin reagoit lapseesi? Keskusteletteko tunteista perheessänne, parisuhteessa? Jutteletko vanhemmuuden tunteistasi muiden aikuisten kanssa? Onko niistä luvallista puhua, myös näistä vaikeammista tunteista? Miten huollat itseäsi ja omia tunteitasi? Tunteiden säätely on aina enemmän vanhemman tehtävä kuin lapsen tehtävä. Lapsihan vasta kehittyy, eikä lapsen aivot ole vielä valmiita säätelemään ja hillitsemään niitä hankalampia tunteita. Me aikuisetkin tarvitaan siinä paljon apua ja paljon itsemyötätuntoa. Me pudotaan hankaliin oloihin ja tunteisiin, suututaan lapsillemme ja ollaan yksinäisiä ja surullisia. Mutta meillä aikuisilla on myös keinoja säädellä hankalia tunteitamme, kun ne otetaan käyttöön riittävän ajoissa. Me tullaan käsittelemään näitä konkreettisemmin, keinoja säädellä tunteita, jakaa niitä tämän luentosarjan aikana. Ja toivottavasti tämä ensimmäinen luento viritti kiinnostusta ylipäätään pohtia asiaa, jota me kutsutaan nimellä tunnekeskeinen vanhemmuus. Kiitos.